numerolla 3 Ari Ikola, lapualaiskuljettaja. Ja näin. Katsotaan missä vaiheessa lähetystyöntekijä Eero astelee. Näin Eero astelee omaan yksiöönsä. Ja näin eli puheenjohtaja. Ja sieltä parhaiten lähtee. Valentio sitten tulee Nappviik kärkeen. Johan Nappviik, Aalnees on siellä. Aalnees. Volvolla pitää ykköspaikkaa, sitten tulee Ikola kakkosena, kolmantena Nappviik, neljäntenä siinä Helenius viidentänä, Kellosalo kuudentena, Lystman. Ja näin lähtee sitten Ikola hakemaan ohituspaikkaa. Ikola nousee kärkeen. Tiukasti. Jykkä Kellosalo neljäntenä, 3 joukossa pitäisi olla. Silloin olisi niin se ideaali ihannetilanne päällä, mutta Foskaalla mennään kovaa siellä. Ari Ikola pitää tuota ykköspaikkaa, kakkosena Aalnees, kolmantena tulee Nappviiken nämä kiinni suoraan välieräpaikassa. Sitten Jykkä Kellosalo, Jykkä lähtee hakemaan. Ikola lähtövoittoon, Aalnees kakkosena, kolmantena Nappviik, neljäntenä Kellosalo, viidentenä Lystman ja kuudenneksi jätetään Helenius. Lähtö 2, numerolla 7, Matti Raakkonen Toolamin. Urheiluautoilijat Huuskon Taksi Fiat, 8 Kimmo Ventelä Haapaveden moottorikarkan urheiluautoilijat, Minikirppis Volvo 9, Tero Jokisuu, Evijärven urheiluautoilijat ja Jokikylä Racing VV, 10 Juha Autio Reisjärven Nuo kuljetus Autio Fiat, 11 Heikki Kapanen Karkkula Nuo Mikke Racing Sösä, 12 Toni Autio Olletti moottorikerro Pulso Racing Ford. Heikki Kapanen Karstula Nuosta asustaa Jyväskylässä.